oppimatka tässä on kyseessä monella tapaa. Ja ehkä semmoinen toivon ja uusien näköalojen keruumatka. Kuitenkin mä koen vahvasti ja niin kun kaikki näyttää viittaavan siihen suuntaan, että ilmastonmuutoksen ratkaisemiseksi ja muutenkin niin kun tarvitaan sellainen iso yhteiskunnallinen ja kulttuurinen muutos. Sellaiset tekniset ratkaisut ei oikein johda minnekään muuta kuin ehkä siirtelee sitä ongelmaa yhdestä paikkaa toiseen paikkaan. Että niin tämmöinen kasvuun perustuva kapitalismi, se on kestämätön. Se pitää saada muutettua. Ja nyt niin kuin Euroopassa ei näy toivoa mitenkään kovin pikaiselle, nopealle, radikaalille yhteiskunnalliselle muutokselle. Mutta sitten taas Latinalaisessa Amerikassa ja Meksikossa tilanne on vähän erilainen ja siellä on semmoisia liikkeitä, joista niin kuin voisi käydä oppimassa. Ja sitten myöskin niin kuin, joista voisi tuoda tänne sitä tietoa, että toiminta on mahdollista ja tosissaan on toisenlaisia elämisen tapoja. On toivoa elää muutenkin kuin kapitalistisessa järjestelmässä, että se elämä voi olla hyvää. Ja Meksiko on tänä vuonna siitä erikoinen paikka, että siellä tulee 200 vuotta siitä, kun itsenäisyyskamppailu alkoi, ja 100 vuotta siitä, kun Meksikon vallankumous alkoi. Ja tällaiset merkkipäivät on sikäläisessä ajattelussa ehkä vähän merkittävämpiä vielä kuin täällä. Eli niin, joitakin se varmasti velvoittaa ja niin kuin herättää keskustelua ja uusia muutosyrityksiä. Kun nykyään siellä suuri osa ihmisistä kokee, että itsenäisyys on myyty. Ulkomaiset sijoittajat, suuryritykset hallitsee luonnonvaroja, taloutta ja kaikkea, ja siitä itsenäisyydestä, minkä puolesta kamppailtiin, ei ole niin kuin sinänsä jäljellä mitään. Että se ei ole niin kuin, tänne ei ole meksikolaiset itse, jotka asioista päättää, vaan eletään globaalin talouden ja suurpääoman ehdoilla. Ja niin, myöskin saman sen Meksikon vallankumouksen suhteen, että ne unelmat, ideaalit, joita silloin oltiin puolustamassa tai joiden takia oltiin liikkeellä, niin ne on kanssa myyty. Se, kun Zapaten iskulause oli maata ja vapautta, niin siitä on hyvin vähän jäljellä siitä toiveesta. Ja sillä tavalla sitten nyt olisi taas aika yrittää mullistaa asioita ja pistää nämä unelmat toteen tällä kertaa. Et siellä varmaan on tulossa kohtuullisen isoja mobilisaatioita ja poliittista toimintaa, jota myöskin sitten saatetaan koettaa tukahduttaa hyvinkin väkivaltaisesti. Niin, että toisaalta siellä on toivo muutoksesta ja just näitä menneitä kokemuksia niin kuin kansanliikkeistä, niin kuin tämä Oaxacan 2006 kansannousu. Ja sitten sitä tavallaan niitä sen vaihtoehdon ei-kapitalistisen yhteiskunnan sen versoja on Oaxacan yhteisöjen itsehallinto ja zapatistien kehittämät itsehallinnon muodot ja paljon kaikkea, missä on aineksia muunlaisen maailman rakentamiselle. Niin siellä jollakin tavalla on toivoa ja sitten strategisesti tai sillä tavalla merkittäviä aikoja nytten. Niin siellä haluaa olla läsnä oppimassa ja sitten tietysti se, mitä omalla läsnäolollansa pystyy ennaltaehkäisemään jonkun väkivaltaisen tukahduttamisen mahdollisuutta, niin sen tekemässä. Kun vähän niin kuin Freire taisi sanoa, että solidaarisuus tarkoittaa sitä, tai todellinen solidaarisuus edellyttää sitä, että asettuu samaan asemaan sen kanssa,
jonka kanssa on solidaarinen tai jolle on solidaarinen, niin vähän niin kuin sillä tavalla, että täytyy itsensäkin laittaa jollakin tavalla likoon, vaikka samaan asemaan ei niin kuin ikinä päädy. Et sieltä tulee olemaan se lentolippu takaisin ja sitten vielä on tämä valkoinen ihonväri, joka jonkinlaisena suojavärinä toimii ja niin edespäin, mutta et kulkee siellä sikäläisten kanssa, jossa heitä auttaa ja pyrkiä sitten tiedottamaan siitä heidän kamppailustaan, siitä mitä he haluaa. Et niin, se nyt oikeastaan on se pääsyy, minkä takia sinne lähtee, että kokee sen menemisen arvoiseksi. Et kun on yhteys semmoisiin liikkeisiin, jotka saattaa tosissaan tarvita tuollaista läsnäoloa ja tuollaista tukea. Ja et sitten niin kun on sitä kautta, niin on mahdollisuus ehkä oikeasti olla hyödyksi. Ettei niin kun vaan sillä tavalla niin, keräämässä niin kun kokemuksia itsellensä tai muuten vaan matkailemassa. Kun kuitenkin sitten kokee, että oma tehtävä on eniten niin kun täällä Suomessa omassa kulttuuripiirissä ja täällä saada sitä muutosta aikaa ja työskennellä sen puolesta. Että se jotenkin on kestävää, jos meidän solidaarisuus on sitä, että vaan keskitytään niin muualla tapahtuvaan muutokseen ja jätetään oma yhteiskuntamme tällaiseksi kuin se on. Kun kuitenkin se on meidän kulttuuri ja meidän tarpeita palveleva talous, joka tätä maapalloa eniten tuhoaa. Meidän kulutustavat ja ne niin kuin, voima- ja valtasuhteet, joiden hyötyjä päässä me ollaan. Et sillä tavalla kamppailu täällä ja uuden rakentaminen täällä on jotenkin se, minkä kokee omaksi ja tärkeäksi. Senkin takia, että mitään sabatistien itsehallinnon muotoa ei voi tänne suoraan siirtää, eikä niin kuin täällä voida alkaa elää niin kuin alkuperäiskansat Meksikossa tai muualla Latinalaisessa Amerikassa. Et meillä on oma kulttuuri, mistä muutoksen täällä pitää syntyä, mistä sen niin kuin pitää rakentua. Semmoinen kopioiminen on mahdotonta. Niin kuin sitten jonkinlainen niin kuin inspiraatio ja ehkä se toivo toisenlaisen maailman mahdollisuudesta, että jos sitä pystyy tuomaan muualta, niin sekin on tietysti arvokasta ja hienoa.